Rubikin kuutio on itse asiassa kaikkien aikojen myydyin lelu. Sitä on myyty yli 320 miljoonaa kappaletta. Ja kun minäkin olin pikkupoika, sain luonnollisesti tämmöisen, mutta mä en ikinä opetellut ratkaisemaan sitä. Joten mä päätin, että sinä päivänä kun mä oon taikuri, niin mä ratkaisen se taikomaan. Tosi osa katselijoista saattaa ajatella, että toi ei ole tavallinen Rubikin kuutio. Kun täytyy olla niitä taikurivälinen liikkeestä saatavia Rubikin kuutioita, jotka ratkaisee itse itsensä. Ja jos se olisi sellainen, niin sitä ei tarvisiko ravistaa. Niin se ratkaisisi itse itsensä. Tosin, se oli aika nopea. Voidaan kokeilla tehdä se vähän hitaammin. Eli miltä se näyttää, kun se ratkeaa hiastetusti? Kuvitellaan esimerkiksi, että se on noin 12 liikkeen päässä ratkaistusta. Silloin se näyttäisi tältä. Jos se olisi 7 liikkeen päässä, se näyttäisi tältä. Tai 5 liikkeen päässä, se näyttäisi tältä. 3 liikkeen päässä ja luonnollisesti ratkaistu.